naisten 100 metrin vapaa-uinnin finaali erä. Ilman muuta. Ihan. Joo, se on ihan. Ja vaateensa on jo riisunut radalta yksin lähtevä Seetuksen Ronja Riihinen. Ja hänen vierestään radalta 2 lähtee Kaisa Poutanen. Seuraava HSS. Ja Swimming Club Vuokatin Jenna Laukkanen. Keskimmäiseltä radalta Seetuksen Anna-Maria Seppälä. Ja kovin haasteja löytyy radalta 5, ainakin aamutulosten perusteella Nea Amanda Heinola. Radalla 6 kahdenvoimaisella Julia Trono. 7. radalla hyppää sen OSK Iida Reini. Ja 8. radalla Raision urheilijoiden Lilla Kortitjärvi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tasainen rintama käytetty ensimmäisen 25 metrin kohdalla ja tiikimäinen sieltä on hyvä. Anna-Maria Seppälä lähtee. Joo, Valtalo mitään karkuun ensimmäisen 50 metrin kohdalla ja 25-96 on 50 metrin väliä. Ja näin on yksi alussa muoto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 
Lindberg ja myös Kaisa Kollamus, joka on tähän etuun näköjään. Kolmanneksi Anna-Maria Seppälä, ties monennesta Suomen mestaruus. Jenna Laukkanen toinen ja Kaisla Kollamus on kolmas ja kilpailujohtaja sanoi, että laji on valmis, eli tulokset viralliset ja Anna-Maria Seppälä sai jälleen lisätä yhden Suomen mestaruuskultamitalin kokoelmissa.